Puhdasta energiaa ja SM-kisaviihteen tarjoaa Kansallistuuli. Toinen kierros on SM-kisoissa pelattu. Mulla on tässä Toni Asikainen ja Ville Piippo. Kysytään ihan ensin, että miten se kierros meni, Toni? No, kierros meni ihan loppua lukuun ottamatta ihan ok. Ja lopussa sitten otin bogia ja en saanut sitten semmoisia birdejä tehtyä, mitä eilen sain. Että 5 heittoa huonommin kuin eilen, mutta kyllä tässä vielä ollaan mitalitaistossa mukana. Mikä sun tulos tarkalleen ottaen oli? Tänään 71, eilen 66. Mitäs Ville? Sama kysymys. Miten meni ja mikä tulos? No, tulos oli 68. Drive-peli oli ihan hyvää, mutta sitten puttipeli oli taas sitä, mitä se on yleensä ollut. 4 metrisiä meni ohi ainakin 2 ja 5-6 metrisiä muutama. Et siihen se taas meni. Puttiin kaatui ja lähestymiseen. No, miten sitten Toni, miten sä arvioisit, että ton Piipon Villen tarvitsisi parantaa peliään, tai mitä sen kannattaisi tehdä nyt 3. kierroksella huomenna? Ei sen tarvitse mitään tehdä. Että pelaa vähän huonommin, niin sitten se tarkoittaa mulle vähän taloudellisesti parempaa tilannetta. Että meillä on joka kierroksella pieni rahapalkinto ja tänään tuli turpaan valitettavasti. Mitäs Ville, mitä Toni Asikaisen pitäisi tehdä huomenna eri tavalla? Ihan suoraan vaan. No, mun mielestä riittää, että se pelaa samalla aikaa tänään. Niin se on hyvä. Kiitoksia pojat. Tsemppiä jatkoa. Avoimen sarjan kärjessä toisenkin kierroksen jälkeen jatkaa Jesse Heinonen siitä huolimatta, että hän heitti 4 heittoa huonommin kuin ensimmäisellä kierroksella. Muita kärkikahinoissa pysyneitä ovat Ville Piippo, Juho Parviainen ja Mikko Eskola. Avoimessa sarjassa nöyrtymään toisella kierroksella joutuivat Toni Asikainen, Seppo Paju, Joonas Hynönen ja Kimmo Mäkelä, joilta toinen kierros sujui huomattavasti huonommin kuin ensimmäinen. Avoimen sarjan laskijat tekivät tilaa kolmikolle, joka raivasi tiensä lähemmäs kärkikahinoita. Juho Rantalaiho, Teemu Nissinen ja Juhani Vainio paransivat kukin tulostaan ensimmäiseltä kierrokselta päästen näin lähemmäksi kärkeä ja hyviin asemiin ennen seuraavaa 3. kierrosta. Naisten sarjassa Anne Matilainen jatkaa kilpailua toisen kierroksen jälkeen täysin omalla 10-luvullaan. Anna Elo on 12 heittoa perässä. Juniorisarjoissa Ilari Tuoma ja Leo Piironen vankistivat johtoasemiaan pelaamalla hyvät kierrokset myös toisena päivänä. Seniorisarjassa Kari Vesala johtaa edelleen seniorit 40-sarjaa, kun taas seniorit 50-sarjassa Marko Timonen joutui väistymään kärkipaikalta, kun Dennis Baarman ja Ilkka Tamminen menivät kumpikin hänen ohitseen.